No niin, huomenta vaan. Eli tässä on lauantai ja kello on ton verran 9.21 tässä. Ja mä tässä jo laittelin lataukseen GoBron lataukseen. Sitten toi on latauksessa. Kännykkä on latauksessa. Tuolla on latauksessa. Sielläkin on kamera latauksessa siellä. Ja tällaista. Ja sitten laitoin netin päälle. Äsken valitti nettiä tossa. Ja mennään tänne. Täällä on nyt toi. Toi on erittäin loistava. Kyllä mä oon tykännyt. Oon kyllä tykännyt tosta vehkeestä. Oi että se on komea. Toi on komea toi vehi. Joo, eilen mä en kattonutkaan tätä vielä. Tätä ei sitten katsottukaan eilen. Otetaan nopeasti tällä järkkärillä, ettei sitten järjestelmä kameralla Nikon 3200 nopeasti, kun on noin muut latauksessa, niin ei tuu sitten, että saadaan ne akut täyteen, että päästään pyöräilemään. Mä ajattelin lähteä pyöräilemään, että mä saan tänään jotain pyöräilyä aikaiseksi. Ei oo krapulaa. No. Ei oo krapulaa. Morjesta vaan, Nikonilla nyt kuvataan, että sitä ettei vaan akku lopu siitä, sen takia ei kuvata kovin pitkää videoa, että ei tuu sitten sanomista, että akku loppui Nikonista, tai lähdetään se latautuu sit jos akku loppuu ennen, lähdetään akut täyteen ennen kuin lähdetään ulkoille yhtään mihinkään, niin kaikissa on, Nikonissa on akku täynnä, kaikissa on akut sitten. Joo, pitkästä aikaa tehdään tällainen video, mä saan siitä kahvia, siitä alkaa se. Sitten mä hukkasin sukat. Voitteko te kuvitella? Eilen mä hukkasin mun yhdet sukat johki. Mä oon niitä etsinyt tossa kissojen ja koirien kanssa, että missä on mun sukat? Että missä mun sukat on, niin ne mä hukkasin johonkin huitsin helvettiin, en tiedä missä on sukat. Ja tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Ja sitten, mitä pitää tänään vielä muistaa. Pyykkiä on pakko pestä. On niin täynnä pyykkikone, että sinne ei voida yhtään mitään. Se on ihan täynnä. Se on pakko pestä nyt ne pyykit alta pois. Tommosta. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Tästä se lähtee meitsin aamu ja kohta laitetaan kamerat latautuu ja kaikki latautuu ihan näppärästi. Ja kohta saa kahvia. Kohta saa sumppia. Ja tästä päivä käynnistyy. Ei muuta kuin sumppia naamariin ja videoita katselemaan. Ja noi akut ladataan känny GoProsta, kameroista, kännykästä. Ja sitten päästään kohta liikenteeseen. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täytyy säästellä akkua tästä, että saadaan kuvia. Tai sitten laitetaan tääkin akku sitten latautuu. Näihin kuvia tunnelmiin. Voihan senkin ladata nytkin kohta. Näihin kuvia tunnelmiin täältä. Meinaan tähän. Ajattelin, että laittaisi tämänkin akun latautuu, niin saataisiin sitten kuvia. Näihin kuvia tunnelmiin. Tarkistetaan, onko tässä litiumakku, niin voidaan sitten litiumakkua ladata, vaikka se olisi akku, olisi yli puolet jäljellä akusta. Voidaan sekin ladata, kun on litiumakku. Ei akku mene paskaksi. Näihin kuvia tunnelmiin. Kohta saa kahvia ja tästä se lähtee tämä aamu tästä. Niin se olisi Nikonilla kuvattu sitten testaukseen vuoksi taas pitkästä aikaa, kun ei järkkäri ole videokamera näihin kuvia tunnelmiin. Sillä otetaan vain valokuvia. Ha!